Alko. Moi. Mihin sä hävisit? Mä pyörin sun ympärillä. Kun mä en näe. Come here and talk to me. Mä oon piilossa. Haluatko selvittää, mitä on tapahtunut? Mä oon piilossa. Ja siis mitä? Kuka selittää? Mitä selittää? Siellä voit selittää, mitä tapahtuu. Ai, mitä tapahtuu? No, mitäs tässä on tapahtunut? Siis onhan tässä... Piti asentaa peli uusiksi, kun ei ollut peliä ja... Ei ollut tallennusta, piti aloittaa pelikin ihan niin kuin kokonaan uusiksi. Amari oli pässi, se ei ollut jostain syystä, se on hukannut kaikki hahmonsa. Ja sen täytyy tehdä hahmokin uusiksi, ja munkin täytyy tehdä hahmon uusiksi, joten me tehtiin hahmot uusiksi. Niin. Ja nyt me ollaan kolmas chapteri alussa. Onhan siitä mennyt 4 kuukautta tosiaan. Viimeisestä videosta. Mutta mä en ymmärrä, miten sä onnistuit tuhoamaan sun pelihahmot, kun sun peli ei kuitenkaan ole niin kuin poistettu kai sun koneen. Ei, joo, olen. En mä tiedä, missä se johtuu tosiaan. Yes. Hello. Puhu sä sillä. No kun... Se ei puhu mulle. Mä menen pois. No. Nyt sä voit puhua sillä. No minä puhun sillä. Yes. Hello. How do you know my name? Tää on Elfi. Täällä on örkkibanditteja. Täällä on ensimmäistä kertaa muuten... Olisiko kenties giantteja? Jättiläis. Tuolla on jotain. Orkki Fire Archereita näyttäisi olevan tuolla. Örkkejä. Okei. Okay. Joo. Jos mä käyn stäppään, ne kaikki kuoliaks. No mennään eteenpäin. Tosiaan tää on nyt 3. chapteria. Mä tapan ton shamanin, koska se on loitsijana, se on yllättäen varmasti kaikkien vaarallisin näistä vihollisista. Jos pitää vaan tappaa sinne kaikki. Myy vittu! Oho. Onpa sit puten paljon siinä. Sä tappoi itsensä, mitä vittua? Eikö sinäkö sä tappoi? Ei, mä tapoin kaikki tuolla... Tässä vähän kestää opetella, mulla on uudet taijat. Se on hyvä, ettei sun AOE tehoo muhu. Ei vai? No ei ne kovin pahasti. Tapas tää. Vitsi, kun mä en näe sinua, mä en tiedä yhtään missä piilossa. Sä olet. Mä tiedän sen, että sä oot piilossa, mutta mä en tiedä yhtään, mihin mä heitän mun taijat, kun siellä on minun ei töillä näin. No sä heitit yhden Ice Stormin mun niskaan ja yhden tulipallon mun niskaan ja... Eikä tapahtunut mitään. Siinä on sulle taika tossa lattialla. Mä otin puolet hipoista lähti. Joo. Mä voin nukkua tässä kulmassa nyt sitten pikkusen aikaa. Niin. Täällä on Magic Pack, joka vähentää painoa 40%. Joo, tässä on se. Mitä tää Mesflip of Athichitti oikein tekee? Pitäis... Jos sä luet vaikka, mitä se tekee. Ai jaa, se on vaan oma protectioni, okei. Onpa sun paljon mantroja mun päällä. Haluat sä iskeä minua? Häh, en mä viitti, kun sä kuolet kuitenkin. Mä kuolen joo, tiedän sen. Sneak attack on sen verran voimakas, että... Contagion! Mä menen höpöttää sen viereen. Mä nirhaan tän shamanin täältä näin. Noin. Vitsi kun mä uskallan mennä lähelle, kun mä en tiedä yhtään missä sä menet. Oho! Olipa se äkäinen, 45 damakea. Musiikki. Oho. Eikö se ollut hyvää ryhmätyötä? Mä vaan piileskelin niitten keskellä siellä ja backstappailin niitä. Sillä välillä kun sä pyörit ja otit kaiken tulen itteensä. Joo, ei muuta mennyt mikään läpi vielä. Tuommoista tuu Greater Stoneskin blokkaa aika hyvin. Olisiko sulla antaa mulle Stoneskin? No on. Mä olisin voinut sanoa vielä, että voinko minä saada kiitos, niin mä olisin antanut sulle saman. Sorry, mä oon chaotic neutral, mä en pyydä kiltistä. Ai jaa, sä oot tommonen peruskusipää niinku aina. Ei, mä oon tämmönen niinku neutraali mulkku. Neutraali mulkku, onks niitäkin? Mutta heltti. Tää on aika neutraali mulkku. Onko sulla mitään, mikä tekisi musta voimakkaampaa aseitten käyttäjä tai jotain? No... Vittu, kun sä hävisit taas onnekin. Tässä minä seison. Ai jaa, sä maastoudut tohon kiveen. Toi oli kyllä aika perseestä. No kun, ei nähnyt mitään. Anna minun mennä ensin, minä olen no. Tällainen pieni hiiviskelijä. Niin, sä oot sniikki, sä oot mikään örkki enää. Kato, siellä on joku tiretiikeri ja tirepeari. Tapanne, vitsi kun sä hävisit taas. Mä piileskelen. No sinä piileskelet. Vittu, onpas iso. Oho! Paljon teet vahinkoa siinä oikein? Au. Mitä toi sun sininen savu teki mulle? Se on mindfokki.
Mäs heisti. Varo, mä heitän aalleen siihen. Mitä niille tapahtuu oikein? Onko se kaikki Daisyssä? Mitä se tapahtuu? Ai niin, sä tapat ne. Mä tiedän. No. Mitä sä teit? Paljon sä siihen teit vahinkoa, kun 130 vai mitä? En mä nyt niin paljon tehnyt. Siis... Mun resulut on vissiin siihen... liian pientä jotain. No mä tein siihen 27 fysikaal, 25 fysikaal ja jotain 20. Eli siis yhteensä jotain 60 pointtia fyysistä vahinkoa ja noin 30 pointtia tulidamake. Siis ihan älyttömästi. Okei. Okay. Mun täytyy vaan päästä sneakättäile, attackeile. Paljon se heisti siihen auttaa? No se antaa mulle yhden ylimääräisen hyökkäyksen. Ja sulla on dual wieldi päällä vai ei? Dual wieldi on jo. Mä hyökkään 3 kertaa kierroksessa. Ja sun heistin ansiosta mä tein siihen 2 sneakätäkkiä ilmeisesti samaan aikaan. Taikka jotain. Kuinka kauan toi mun flamesuotipuoli kestää? No se kestää, eikö se kestä muutamia tunteja? One minute per level. Kato, täällä on dire spidereita ja kaikkea. Eli se kestää siis... Ammupa tonne tulipallo. Minä ammun. Toi die spider kyllä sattuu minussa pääsee lähelle. Hyvä, että sait sen huomioon ittees. Oh no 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 no. Ai. Improved invisibility. Mutta tää sattuu sinuunkin. Varo. Älä ammu niitä hämähäkkejä. No kiitos. Olen vähän sekaisin. Ai se on sun sinuunkin. Joo, mä en tiedä nyt. Mä olen confused. Ei, mitä täältä tapahtuu? Siis on ihan kuin tää pokeri pelaa se tuplain. Kumpi se on? Mitä tapahtuu? Sä et ikinä tiedä mitä toi prismaa. Tapaksa tän örki, joka ampuu mua tulinuolilla. No täällä on toinen. Oota, niin, no, mä en pysty puolustamaan itteeni, ei siinä vaan mitään muuta eroa. No mä tapan se ota. Ei, mä ammun sen vaan. Jos mä ikinä osun siihen. Ammu sitä! Ammun korvaa ja se kuoli. Maailma oli kaunis paikka. Kuinkas kauan sä oot siinä Daisyssä? Siis ei Daisy, kun eikö toi Confusionilla? Confusion. Nyt mä hyökkään sun kimppuun vai? Joo, mä tuun tappaan sut nyt. No voi jumalauta, mene pois. Ruma lehmä. No nyt se lähti pois. Noni. Siellä sulla on loitsu. Et itse pystyn käyttääkin sitä vielä, tai opettamaan itelleni. This is too easy. Ruma lehmä. No sä olet. Oh, kato kun minä haisin vihreää. Semmiä tänne voi. Wizard Globe, joo. Tuota väristi ekana. Meidän tehtävänä on siis löytää semmonen snow globe, mikä ikinä on suomeksikaan. Semmonen ravistettava pallo, tiedähän. Lumikuutin. Lumipallo. Lumipallo. Siis se on semmonen, jota täytyy ravistaa, sit siellä sataa lunta. Joo. Ja sit me joudutaan sinne sisään jossain vaiheessa. Ota. No niin, ei sä muuta tarvitse mennä. Aijaa, olemme kiveksiä. Toi, se tuli juttu oli ihan kiva. Ai niin joo. Okei, pärjäilen niitten kanssa. Otan on vihata tässä uutta klassivaihtoa. Kiitos, että sä satoit lunti suoraan mun niskaan. Ai ja sä oot siellä, kun en mä tiedä missä sä olet nyt, et sä voi syyttää. Niin. Kaikilla on sneak attack. Tämä muistuttaa minun partnerista yli. Taste the pain. Hei, tää on ainoa semmonen turvallinen taika, mitä voin käyttää. Miten mä missailen näitä tyyppejä? Mä sneak attackin ja mä lyön ohi. Oi, mä haluan tietää sen, kuka teki ton äänäyttely tossa äsken. Kyllä on jäänuolia kaikilla. Tom Greater Stoneskin on varmaan paras asia, minkä mä oon valinnut vähän aikaa tässä pelissä. Hei, mä haluan kokeilla tätä. Mikä se on? Mikä se oli? Hei! Joku dispelli? Remove blindness, deafness. Ah, tuohan se lukee, joo.
Kiitos siitä. Mitä? Menetin mun buffin. No, et sä tuosta voinut menettää sitä. Eli et sä ollut sitten sokea tai kuuro. Taisi ei täällä olla verekättei, mitä nää on? Taisi olla molempia. Itse kun mä juoksen vähän karkuun, mä ammusin jotain. Joo, siellä täällä tulee niitä kuin 5. Oh no. Oh no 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 no, niitä on vähän liikaa nyt kyllä. Attack of opportunity. Ootko sä lähellä siinä? Täällä niitä keskellä, nyt jahtaa mua. Prismatic spray! Prismatic spray! Varo! Miten ne tapahtui? Yksi kuoli. En mä tiedä miten ne tapahtui, kaikki vaan pysähtyi. Varo, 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 varo. Tää on niin jokeri toi koko vehevit. Yksi kuoli, yksi on sekasin, yhteen tehtiin 10 vahinkoa. Yksi kaatunut perseelleen, se on ihan niinku... Tapahtuu mitä sattuu. Sä ammut tulipallolla tohon. Mä refleksseivasin se. No tää on hyvä sentään. Periaatteessa mä en voi feilata tota sun tulipalloa niinku refleksseiviä sille, ellei mä heitä ykköstä. Koska mä heitin kakkoseen, mä seivasin. Ykkönenhän on aina niinku epäonnistuminen. Eikö toi elementti vähän suojaa sinua? Joo, se antaa mulle kivasti elementtisuojaa sun tyhmiltä säteiltä. You have multiple items equipped or spell effects active that give a natural AC bonus and effects will not stack. Mikäs tuolla on? Tuolla on joku jännä, hohtava juttu. Kato, sä oot oppinut seivaamaan. Verekättejä. Ohi. Nei. There's more where that came from. Nyt ottaa itsensä vahinko, se lyö minua. Varo mindfokki, varo, varo. Juokse sen alta tai päältä. Tai ohi. Ihan sama mitä siltä väliltä. On kaikki deississä. Mitä tuon räjähti toi yks vaan silleen? Plöp. Kato kun on sekasin. Joo, mä yritän lyödä niitä, mut kun ne menee karkuun nopeempaa mitä me liikun. Mä yritän tota noitten... ketään noitten läpi, mutta ei. No ruu murraa, mä kuolen kohta. Pakko juoda pottu. Ai jää, se räjähti, kun se osui minuun. I will overcome! Iske vaan minuun. Noin. Iske vähän lisää. Mitä tää antaa oikein? Mä luulen, että se sun aiheuttavan niinku happo lämää niihin, kun ne lyö sua. Ei mitään muuta. This spell creates an acid shield around your person. Any creature... Creature. Creature striking you with its body does normal damage, but at the same time the attacker takes 1d6 point jotain damagea. Okei. Täällä on verekätti. Tapas. Tää sun ääni häiritsee minua. Sit kun ei näe mitään, toi on ihan ärsyttävä klassetonkin sun käytössä. Mikä siinä mun äänessä häiritsee? No sekin, se on semmosen omituinen vanha muori. Eihän tää mikään vanha muori ole. Sitten se kuulostaa. Tää musiikki. Mä näytän sulle, että mä en oo vanha muori. Why, hello there. Pleased to meet you. No. Jubilation! Vittu sä laulat. Goodbye then. Goodbye then. Eikä tää teleportti. On se teleportti. Voi perse! No hyvään aikaan sanoit goodbye then. Mun on pakko restata. Minun pelottaa tää noksin kammio. Mitä? Well hooray for us. For us? Well then, hinto. I'll see you later. I promise. I promise. Oh, it burns! Poison! Okei. Olet niin pieni. Ansojen etsiminen päälle. Onkohan tuossa ansa? Hmm. Näkyykö mitä? Ei näy. Uskallis mä koskee siihen. Ei vittu. Mut se on lukittu. Mä avaan sen. Avaa se. Häksää se. Ahaa! Siellä oli 62 rahaa ja mitä vittu?
Se olikin toisen loitsu, mä luulin, että mä sytyin tuleen, kun mä avasin sen. Ota flamesordin vielä. Lask! Ulkona tuulee niin kovasti, että pelottaa. Taas sä hävisit jonnekin. Joo. Siellä on tommosia haamuja. Haluutsä ampua sinne? Mä pelaan yksinään tätä peliä nyt. Noilla on detti muuten taika. Voi persä, mulla on pakko pistää shadow shieldi päälle. Tää kiuku kikam pimpaa pimpaa. Ammus tonne yks. No älä ammu. En ammu joo. Mitä sulla tapahtuu? Mä oon persellään maassa. Ota minut, neito hyvä. Toi on näyttää hyvältä. Miksi mä oon maassa? Nouse, no niin. Varo, mä ammun sinne jotain. Vaikka tommoseen. Ammu sinne jotain. Mikä tää on? Huge Earth Elemental. Joo. Ammu sen käteen, tapahtunut mitään. Onko mulla... On tuolla yksi tommonen hieno taika, vaikka on sitä. Weapon ineffective. Sieltä tulee hei tulielementaali. Kun tää tekis jotain. Varo prismatic spray. Älä sekoa. Jää! En tiedä mitä tapahtuu, mutta hyvä. Jokerin kuva vaan näkyy. Mörrö! Mä voisin mennä kerään vähän vahinkoa sen. Älä nyt iskee minun. Vaan se kuoli. Toista ei kiinnosta enää. Sitä vaan ei kiinnosta. Ei, se vaan eks menee. Iske vaan minulle. No, iske lisää. Noin, vielä vähän. Ain, anna tulla. Ain. Tapoit itses tyhmä munaväärä. Voi herran jumala, mulla menee hermo tohon, kun mä pistin sulle Endure Elementsiä, sä koko ajan katuat näkyvistä, sit sä tulet esiin muutama sekunnin päästä. Blim, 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 blim. Katuat näkyvistä, taas blim, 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 blim. Ih, saatana. Siellä se blim, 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 niin. No, ei jumalauta. Kuivasti ärsyttää tää. Ansa! Mitä siellä on oikein? Umperhulkkeja. Mitä nää on? Mä no tiedän mörrön, mut mä en apua, neuvo. Apua, se hengittää jotain. Se on kuolema toi ansa. Älä mene siihen lähelle. Ty. Varo. Varo uudestaan. Ei mä oon niin kuollut. Au. Ai. Mun aseita mitään lämää tuohon. Se on immuuni sneak attackille. Moro. Cone of cold. No se teki 91! Apua! Auta minua! Mitä mä teen niille? En mä tiedä, mut mä oon sekasi. Ei! Juokse, homo! Eiku tää on sekasi tämän. Mä tulen. No, ei se mitään, mä tapan nää täällä, nää mä oon confused, mutta... Mä tulen jotenkin... Ei, älä hengitä mua päin! Mä oon kahden välissä, ne on liian isoja! Auta minua! Se on niinku tommonen... Torakka, joka on kehittynyt kaksijalkaiseksi. Älä nyt juokse tolle, vittu! Sun kanssa on vaikea tapella näitten kanssa, kun sä pidät ne liikkeessä koko ajan. Hei, nyt mä oon näkymätön, se enää minua enää. Ei, sit sä häiritsit sen sinne, voi kulli. Noin. Kato, kun sä kuoli silleen, pidättää tota omaa sydäntään. Ai, sattuu. Niin, nyt se menee pois. No, en mä jaksa. You're so gonna feel some wrath. Mitäs tää Contagion oikein teki? Joo. Sattuuko? Mulla on pelkki tota... Vaihja se meitä näkymättömäksi siisti. Mikä tähän siis... Miks mä en tee siihen vahinkoa? Se on tommonen kivimonstru. Monstru. Joo. Mut mikä siihen tekee mulla vahinkoa? Mä teen 0. Ja 4. Taas tein toisella aseella. Mikä on sun kakkosasella? Tota... Kuhakkaan tikareita. Mä voisin käyttää siihen AOE-kykyjä, mutta saattiin lähellä taas. Käytä. Älä muhun musta välitä. Mä kestän. No. Mä otan vähän... Noni, nyt.
Silti sä otat vahinko itse siitä. Joo, vaikka mä oon lähelläkäs, saatana. Jep. Tulee vielä toinen. Ei vittu. Ei, kuolin. Ei, ihan sama kuin se spammaa. Toi huuto oikein. I need to return my mission. Oot siellä liidu? Etkö sinä? Nyt mä oon liidu. Abodai, Amora, olen tässä! No moi! Toi huuto mit... Oi. Se hajos se jätkä kokonaan siihen. Onks tässä mitään tota noin niin... siitä, että sä kuolit. Tämä on vähän niinku perseestä. Mud supply damages. Mud supply 35 electricity hiti fakikal. Sekin muuten meni aika niinku kauas. Joo. Mä dotkesin sen efekti ilmeisesti. Joo, ja minä huusin kun vanha meiti vittu. Ei sattuu. Se on kyllä taas! Mistä noit tulee oikein? Ai niin joo. Mitä? Saatiinko me mitään expaa tuosta äsken? Saatiin vissiin. Saatiin me muutama pointti. Se pitää tuhota sitä... Tuota... Tuossa kulman takana. Lululululu. Missä se on se tuhottava? Täällä huoneessa vai? Siellä on näitä kartasta Fire Summoning Chamber. Täällä näin. Mä menen sinne. Täällä näin. Joo. Kato, siellä tulee tommonen ettercappi taas sun perseeseen. Tiedän, täällä on yksi elementaali sisällä vielä. Pistä ovi kiinni. Mikä ovi? Tää oli huono idea. Miten tää tuhotaan? Okei. Pili ongelman päällä. Fuh. Ja sanot mulla heistin. Anno. Mä tein kaksi sneak attackia tohon. Joo. Sanot mulla heistin, niin mä sneak attackkaan kummallakin aseella. Au. Oh. Ai. Jotta vaan hörppyä. Au! Missä se oikein? Sä kun tämän taas äsken. Noin. Niin. Badly wounded. Ketkä mitä? Ei se kuole. Fix Maddox spray. Ja se tapoitsi. Tuo toinen päätti silleen, että Onneksi mä seivasin. Onneksi mä seivasin, koska sä olisit voinut tappaa mut sillä. Oliko se muka detti sulle? En mä tiedä, mutta mä seivasin efektin. Se olisi voinut olla niinku suora, niinku deathi suoraan. No, se on, voi olla, joo. Se on yksi niistä vaihtoehdosta. Ja taas sinne spawna suus. Voi perse! Anna niinku hyvä asia tästä on se, että me saadaan loputulta expaa. Pitääks nää pedestallit jotenkin rikkoa tai jotain? Tänne pitää tehdä. Koita päästä tänne. Ai helvetti, nää tappaa mut. Weapon ineffective. Joku ota tuo keskimmäinen juttu, mikä se on? Se on joku brazieri. No, koske sitä. Tuo se. Apua! Ai jumalauta, ne tekee vahinkoa. Hörppää sitä nyt. Hieno possunaama. Se tekee itsensä pahin koko ajan. Haha. Ei, pätkii. Varo koonnut kuldia. Ja sä tuhosit yhden tommosen jutun. Joo. Aijan ne tappoi itsensä. Eli mä voin meistä käyttää mun taikoja, niin... Varo fireballia. Mä luulen, että tulietehot tulee. Ai jaa, okei. Okay. Tulee toinen. Tsekkaan ton arku. Tässä on ansa tässä arkussa. Tiedän. Mä oikein haluu koskea mihinkään. Katsotaan. Disabloidaan se. Tyy. Niin mullahan oli ennen tota...
se lokkikyky ei oo enää. God damn it. Sieltä löytyy silver necklace. Mm-hmm. Eli ihan turha. Eli ihan täysin turha. No hei, ei enää spawnaa uudelleen tästä chamberista yhtään mitään. No ei. Saatiks mä oikeasti... Ei saatu joo, okei. Okay. Niin mitä sä meinasit? Me saatiin 400 expaa, mutta ei saatukaan kuin 2. Koska ne on summonoituja olentoja noin loput tossa äsken. Heh, ne olen päivittänyt sen. Mä muistan, että tässäkin mä grindasin joskus. Missä on koko ajan vaan expaa. Älä koska siihen. Lähetkö sen punaisena kanssa? En. Do not see. Moi, nyt sun asettava. Siellä on Nymph Cloak plus 3. Mitä se tekee? Antaa karismaa. Oot siellä PC-propertiisissä, mulla on semmonenkin. Sä voit pudottaa sen lattialle. PC-propertiisissä. Miks mä juoksen näin hiljaa? En mä pysty pudottaa sitä. That item cannot be given away. No. Ai niin joo, no sun täytyy nyt vaan pitää se no. Itselläsi. Niin, mulla on nyt PC-propertiisi tuolla. Että... Täällä on sulla joku timanki. Yes, mä otan timanki. Kiitos. Mennäänkö me nyt tänne päin? Sinne mennään, joo. No siellä on tommonen iso elementaali. Tapas se. You are so gonna feel some wrath! You are so gonna feel some wrath. Sä hävisit mun näkyvistä taas. Joo, mä tapaan näitä ilmaelementaaleja, jotka täällä tuli. Yksi tulee sun niskaan nyt. Joo. Se vaan pysähtyy kattelemaan päivän menoon. Ei se mitään, mä tapaan sen. Sä kuusi jotain. Ai, vitsi ku sattuu. My attack is denied? Ai, se potkas mun naamaan. Pulli. Ai, saatana, se potkas mun taas naamaan. Siis tää on semmonen niinku valkoinen musta mies tää mun jätkä, kun se puhuu. Se yrittää olla musta, mut se ei pysty silti. Sellaisella aksentilla. Mitä, kuoliks se? Joo. Mä sanon, että pystyin uudestaan sillä. Se on mulla sama juttu. Tossa on joku iso kasa jotain. Mennään tuonne. Mmm, 5 kiveä. Jaaha, Shadow Fiendejä. Oliks ne jollain tavalla vaarallisia? Voisit sampua yhden tulipallon tonne huoneen keskelle ja tuhota ton portaali. Joo, mä voin tehdä juurikin niin. Mä tiedän, ei se tuhotun. Se on joku erikoon portaali nyt. Back to wherever. Totta kai nää on immuuneja sneak attackille, joten mä oon niitä vastaan totaaliturhuus. Käydäs kattomassa. Summoning pool. This looks like some sort of wizard summoning chambers. It looks like it could actually sinua? Be used. Eikö kuka näistä nää sinua? Näkö mä oon piilossa? Miks ne nää minuakaan? Ootis tuolla kaikki ihan saatana sekasin? Eikö sulla joku näky, sulla näkymättömyys päällä? On vai? No mun mielestäni. On mulla joku siltä. Herätkää tyhmät pappaska. Ai jaa, minkä disissin mä otin naamaa oikein. Niin, minä painan paljon nytten. Ei voi liikkua kuule enää. Joo, mäkin painan. Mä haluaisin mennä lepää jonnekin, ottaa tän disissin pois päältä. Voi muna, mikä tilanne. Näitä on ihan saatanat mun perässä. Kiitos, että ammuit minua kylmällä naamaa, mutta ei se mitään. Mä dotkisin. Älä liiku, tai mene pois mieluummekin siitä. Mä koitan tätä. Mä oon sun naaman edessä. Ei niihin teho mikään. Ei niihin teho mikään. No se teki pikkusen lämää, no pikkusen, ei mitenkään erityisen joo. Paljon. Vittu, entäs mä teen tän acid seat my penis jutun? Ehkä täältä teho niin jotenkin. Näet sä mua ollenkaan? Ei. No hyvä. Iske minu nytte. Iske. Ei ne iske minu, miten se on vielä oikein? Siä sun huuku. Iske! Nyeekku! Ei niitä kiinnosta. Mä en osu siihen, kun niillä on vittu konsilmentti. Ei. Nyt sä osuit sitä. Pistä mindfuckin tohon keskelle. Mindfuckin. Varo. Jähää! Vittu suuttu sulle.
Ja sit sä oot confused. Ei ne tee mitään. Tehkää jotain, sekin apinat. Toi yks on melkein kuollu. Ei, ne vaan se tulee lähelle. Se mikä teho niin. Ne vaan tulee mennään lähelle. Mennään nyt pois niistä vaan, hei. Kävellään pois. Mä menen maistosille. Älä mene sinne. Eikö tänne näin? Ehkä tätä portaalista saa ne pois. No nyt tässä tulee sun perässä. No tulkoon, ei ne vahingota ne koko. Ne kerran löi oli silleen, aijaa. En osku mitään kaveria vasta. Niitten kanssa ton Shadow Armorin takia. Jaa, en tiedä. Tuonne pystyy heittää jotain. Joo. Varmaan pystyy banishaamaan jotenkin pois. Mutta miten? Opitaikan puokan katti. Aijaa, nyt sä iskit taas minuun. Kato, kun se otti kuumaa. Opetella on tärkeellistä. Niin. Mitähän täällä kirjahyllyssä? Mä voisin katsoa vähän sinne. Oletko tässä samassa huoneessa kuin minä? Täällä on joku kirja. Waterdeep. Joo, ei näyttänyt mitään tärkeää. Tuolla on joku chesti. The Adventures of Green Richard and Wun Wei. Kuule, ei kiinnosta. Mikä tää toi varjo näkee, mutta se yrittää tulla mun tykö. Ei, apua. Ei, siis ihan... En taju. Tää on joku puslehuone taas. Se löi mua. Summonin pool. Se yrittää lyödä mua. Homo, älä hakkaa mua. Tuut sä eteenpäin. Kun tää varjo kiusaa mua. Varjo kiusaa. Mutta kun meillä on tärkeämpiä asioita täällä kuin varjot. Häh? Ai niin, mulla on toi disis. Otat hetken. Mä käytän mun kiveä. Hyvä idea. Älä sinä käytä vielä mihinkään. No käytin jo. No voi paska. No se ei maksa paljon, että me voidaan mennä siitä portaalista takaisin. Mitä se on 3 kultaa? I need healing. Okei, nyrikki on tuolla, se parantaa. Tässäkin on semmoinen joku trajali juttu tässä paikassa. Miksi tuolla on tommonen kivinen käsi keskellä käytävää? Siihen... Pitikö sun keskeyttää se vittu? Mä haluan... No ei! Kun mäkin haluan hiiliä. Mäkin haluan hiiliä. No velemet, kuka sinä olet helmet? Tällä pitää antaa jotain juttuja. Kauhea tommonen itsepäinen homo. Aina pitää kaikki tehdä nopeasti itse. No totta kai. Se on minun luonteessani. Kyllä. Eikö sä menin kontaanin tolovaa tommoseen? Kato tota lihaa, se on jotenkin musta. No se on jotenkin musta. No mene sinne, sinä maksat sen, koska sinulla on rahaa. Noin. Mennään Wizardin dunkeoniin. Ei. Ei, ne jahtaa minua. Ai, onko se siellä päin, minne me pitää mennä? Ei. Mä yritän vaan päästä jonnekin lepäämään. Niin, sinä otat uudestaan se strength disease mulle. Joo, mä tänään käyttää uudestaan kiveä. Moro! Sä vaan lähdit jonnekin. Jep. No, mä kattelen näitä ovia ja mietin, että onks niissä ansoja taikka mitään. Joo. Ai sinä ansa! Vittu! Kuolitsi. No en, mutta... Mutta lähellä oli. Resting in pieces. Mä näin sen ansa just silloin, kun mä koskin siihen oveen. Olitpa sinä onnekas. Mutta mä hei katso, onnistuin väistää sen ansan. Ei mitään hätää, ei mikään sattu. Opitaikan puokan katti. Täällä on joku vankila, täällä on joku mies. Mies vai? Mennään. Vankilassa on punainen demoniovi. Ja Shadow Fiend. Mistä se tyt tänne tuli taas? Voi jumalauta. Onko sun peräs ollut koko ajan? Katso kun ei minua. Minua vain. Minä vain. Potki minun tyhmä Fiendi. Hei, tee näillä jotain. Joo, okei. Okay. Mä voin tappaa se elementaali.
Tämän takia mustat miehet ovat vähän... Noittele pitiänä, hei, lukko lykkädy, sinne meni. Peli keskeytti mun lause. Pistä ovikin, pistä ovikin. No ei siltä puolelta, vitu napi. No mä kato! Sataa pelissä! Moro jätket! Minä tulin... Sit se pistää oven kiinni vielä. Minä menen vittuun täältä. Anteeksi. Noin. Ei! Ei ne osaa avata oven! Ne osaa avata oven! Minä menen pois, mä ei tässä voi mitään. Ärsyttäviä kusipäitä. Mä menen kattoo sinne, että olisiko täällä ketään kotona. Ne onhan siellä satasen kaveria. Hei, tässä on Jaakko ja sen kolme sisarta. Ei. Sitten teleporttaa takaisin ensimmäisen ja oh, wizardi! Mitä se on? Ei! Mitä se munkin pussa on? Mene nyt pois! Ei! Improve invisibility! Ei! Taas! Mikä niihin sattuu niihin shadow-otuksiin? En minä tiedä. Varmaan paha puhe. Siis sä seisot täällä näin. Ootsä näkymätön? No minä menin pois. Koska mä näen sut niinku semmosen häilyvän kuvan susta. Sit sä oot tehnyt jonkun taian. Joo. Tää on nyt kolmas vai neljäs kerta, kun mä oon täällä parantamassa itteeni. Ei oo varmaan papilla vähän päänsärkyä, kun parantaa koko ajan minun. Tää on ihan täynnä Shadow Fiendei tää. Ai nyt se ei pysty parantamaan minun, kun mulla on konsieli päällä. Ei oo en minä näe sinua! Mitä? Oi. Mitä? The Temple of Tyr shall never refuse to please the knee. I have need of healing. No. Häh? Miksi nyt osaat hiilata minua? Mitä? En taju. Ilmeisesti toi kääpi on vaan nähnyt minua. Olen liian iso sen eessä. Mitä homoja? En minä näe niin. Onko se nyt yhtään Shadow Fiendi sun ympärillä? Ei oo, mä oon siellä huoneessa, mistä sä löysit niitä sen kavereita lisää. Täällä availen arkkuja. Ja tutkin ansojen varalta. Kato vaikka, niin mä teleporttaan sinne. Plöp! Mitä toi Shadow Fiendi mukana? No eipä oo ketään, huhhuh. Olemme jälleen kerran turvassa. The Nature of Water Summoning. Tämä ovi näyttää kiinnostavalta. Simply require the addition of a shardy tongue to the pool along with the casting of Mel's acid arrow. Hei, me tarvitaan slaaditangi ja mun acid arrowi. No mistä me saadaan slaadi? En mä tiedä. Melfor on pitänyt olla inventorissa yksi slaaditangi. I will overcome! Ai. Vitsi jos toi vetää jonkun detin mulle kohta, mä aion sille palasemista. Sieltä oli saatanallisesti niitä. Cone of cold! Cone of cold! Hieno, sä räjäytit sen oven, minkä mä ajattelin, että se vois suojata meitä. Ne on kaikki immuunia sneak attackeille, ei musta mitään hyötyä täällä. This is how I learned to fight in my past. Prismatic spray. Vittu ei! My attack is denied! I'm a nigga! Oho! Eikö se vieläkään ku... Mä oon jumissa, hei! Tää potkii minua! Ei! Se on masentu siihen. Iske mua! This is too easy. Jotain valittamista kenties mun ääninäyttelystä. No kaikki tauntit ja huulot kuulee normaalisti. Sit sä oot ähkimäisellä.
yritän puffata. Tää homo häviää mun kuvaruudusta. Ei! Ei, kun se vaan häviää! Mihin se nyt meni? Siellä! Mitä jos se kärkyy? Sit sä oot siinä. Varpiks tähän peli on varpit siellä. Eikö mä piilen? Mä en koko ajan piilaa. Kiik! Ei! Haha, minä olen täällä. Oi vittu, se voi kuulua. Oi vittu. Tässä oikein kävelet noin hitaasti. Vassu. Ai. Juon niitä polloja. Se on sen papin kustantaja näin juo. Miks mä kävelen näin hitaasti? Ai kato. Yeah. Pistin, et vittu se lyö sua. No, se tappoi itsensä samalla. Ahaa, olin ovelampi kuin se. Mun loppu muuten juomat keski. No mä voin antaa sulle ton verran. Jes, mahtavaa. Olen taas juomisen arvoinen. Ja jos sulla on tauti, niin mulla on näitä healing-kittejä, niin mä voin niillä ottaa sulle taudin pois. Mulla ei ole tällä hetkellä mitään, mutta siinä on sulle Greater Stoneskin. Miks mä menen näin hiljaa? Ei, tuolla on uusi Fire Summoning Chamberi. Moi paska. Ai. Päästäkää nyt paska. No mä ihan tappeleen tän kanssa, niin ai vittu. Oho. Tuhoutu. Tuhoutu sen koko paska. Joo, paitsi toi keskimmän alttari. Yppäs tapa itteni, tää on persettä peli. Huh. Sieltä tulee kato kattomaan. Ei, mestarin juttu on tuhattu, minä tapan sinut. Ai! Ai! Mene nyt pois, täältä käytä sitä kiveä! Hei, mulla on kiveä enää. Täh? Kyllä, niin tätä kiveä. Kiveen vippasit sitten. Ai niin, tää kivi, joo. Moi, olen takaisin kivimaailmassa. Mene nyt pois, tää käytä sitä kiveä. No hei, Anteji. En mä halua... Hetkinen, mitä? Tota, älä teleporttaa takas tänne vielä. En mä voi näille kivityypeille mitään, koska mun hahmo perustuu ihan täysin siihen, että mä pystyisin backstappään. Mut eihän mä pysty backstappään, kun noi on immuuneja sille. Arvaa mitä? Mitä? Tää munkki. Tää myy täällä Boost of Haste ja Boots of Speed ja... Onks sillä montakin kappaletta niitä? Yksi vaan, se on mulle tietenkin, koska minä tarvitsen. Ai jaa. En voi ostaa, ne maksaa liikaa. 440 000 vissiin, vaan 400 000, kumpi. Missä sä oot? Täällä kivipaikassa. Kivipaikassa? Tota, viistitkö olla vähän selkeämpi? Siis käytä kiveä, niin tule tänne. Tää, joka hiilaa sinua. Tää munkki. Jumalauta. Boots of Speed. Vähän mä oon halunnut noita. Siis... Ei täällä oo kuin Boots of Striding ja... Aa! Vittu! Se... Homo osti ne! Ei! Minäkin tarvitsen Boots of Speed! Ei! Heisti! Katso täs. No niin, nyt mä pystyn... Mutta eihän nää anna mulle edes ylimääräistä hyökkäystä. Siis mitä? Hyvä. Special Properties Haste. Eiks Hastin pitäisi antaa myös extra attackkeja ja kaikkea? No ainakin se lisäs mun casting speediä. Anna mulle se! Mitä sä annat mulle niistä? Mä annan sulle Amulet of the Master. En mä tarvitse sellaista. No okei, okay, ole hyvä. Siis toi on tommonen... Se on siinä semmonen jätkä, että sä oot itelleen. Ai nyt sä sitten puhut tollain, no enpä sä annakaan niitä sulle. Mä sain jo ne. Mä sain jo ne. Mä backstappaan sut kuoliaks. Forever speed, wuuu! Mä pystyn kästämään kaikkia nopeammin nyt. No ei se oikeesti, on se kyllä vähän semmonen, mutta ei ihan aina. Joskus se koittaa olla kiltti, mutta silti se backstappaa sinun selkään niinku ton hahmo oikein. Mä en backstappaa ketään. Se on niinku wannabe, semmonen... Hauskuuden tekijä. Olen musta. Mitä? Mä paloin. Mitä? Täällä on tämmöset niinku munkkiroubit, jotka antais heistin. Mitä? Jos sä et voi käyttää niitä, kun sä et on munkki, mutta mä voin käyttää niitä, koska mä oon rogue. Ai jaa. Ja koska mä oon opetellut käyttämään semmosia juttuja. Siis munkkiro... Mikä? Missä?
Ja toi kakkostäpillä, se on semmonen Ropes of the Dark Moon. Ai jaa, okei. Okay. Se pitää concentrationi miinus ykkösen, mutta se antaa heistin. No eikö muunkin ole kovii niinku semmosia martial fightereita on. Joo. Munkilla toi olisi hyvä, mutta mulla ei ihan niin hyvä. Hei, Rod of Resurrection! Jos sä kuolet, mä voin nostaa sut henkiin. Ring of Power. Freedomin antaja, regeneraatio plus yksi. Okay. Sehän olisi ihan helvetin hyvä. Se on vaan aika saatanan kallis sorma. Se on aika kallis sorma. 180 tonnia. Let's continue our journey. Joka on kestänyt jo 2 vuotta. Joskus löydämme vielä lopun tässä pelissä. Paljon maksaa Resurrection Scrolli 6 tonnia. Frag. Säkkiä, mä myin sen nymfikloukin, niin mulla on sen verran rahaa, että mä voisin ostaa yhden Resurrection Scrolli. Ihan niinku sua tässä ajattelen. Eihän minä ikinä kuole. Et niin. Hei, Miikka karkoili Bootsi, mitä ne tekee? Ei sun pitänyt koko kauppaa mennä kattomaan sinne. Shhh. Siinä on jotain charge, en mä mitään charge halua. Siinä on Stouskini kanssa. Niin, mutko se on charge? Charge. Täällä on kuin nymfiklouppu, ootko sä myynyt sen? Mä myin sen sinne justiin. Ai jaa. Nymfi, eikä nymfi tarkoittaa on semmoista ihmistä, joka panee jatkuvasti. Nymfomaaniklokki. Niin. Mä haluaisin toisen Dagger plus kakkosen. Olisiko mitenkään mahdollista? Jos me mennään tonne paikkaan, niin saat sieltä Dagger plus kakkoseen. No mä ostin sen jo itselleni. No ei voi mitään. Mutta täällä olis... Hetkonen, Brazers of Dexterity. Ne antaa mulle lisää 2 dexia. Katsotaan, paljon mä menetän. Mä menetän 1 AC:t ja 1 attack bonusta, jos mä otan tän pois. Mut mä voisin sen sijaan pistää noi Gloves of the Yellow Rose päälle. Joka antais mulle attack bonus plus 3 ja electrical damagea 1 lisää. Electrical damage. Mä opin jotain taikoja vissiin. Onko tää mitään mersasta, joka muuten myy taikoja? Siis mitä? Attack bonus plus 3. Okei, no miksi et sä anna mulle attack bonus plus 3, kun mä pistän nää hanskat käteen? Resurrection. Returns a single target corpse to life with full hit points. Okei. Okay. Joo. Oh yeah. Tehdäänkö muuten silleen, että pistää tähän paussi? Joo. Mutta jatketaan silti ihan pelaamista. Miksi? Ootsä näkymätön tai jotain? Oo. Että seuraavan kerran kun tulee takaisin, kerran tulee takaisin, niin mulla on taas vähän eellä, mutta... Joo, ihan sama. Tee mitä tykkäät. Joo. Ootas... Missä me ollaan? Voidaan mennä yksi paikka tutkiin vielä. Susta kuuluu aina semmonen hoo ääni, kun sä tuut mun lähelle ja mä näen. Mä tiedän sen. Mennään nyt tutkii toi vasen yläkulman vielä. Onko siellä mitään? Missä sä oot? Mä seison sun vieressä, mutta sä päätit lähteä pois. Kun mä en näe sen ollenkaan. No kun mä oon piilossa. Sä oot piilossa, niin se on se ongelma. Me kommunikaatiossa on suuri ongelma. Ootas nyt. Voi vitsi, sä pitäis olla pikanäppäimissä kaikki. Nyt kästää kyllä hullun kova. Olen niin nopea kästäämään kaikkia paskaa. Tää ei vaan ikinä tykkää. My attack is denied! Kiitos, sammut mua salamalla. No kun mä en nää sit. Mutta mä väistin sen, niin se osun. Ai jaa, sillä takaa on toinen enemmän. Nyh! Oho, kaikki kuoli. Hehe! Ootsä nyt lyömässä tätä Fire Elementalia ollenkaan? En. Mä oon täällä kattelemaan mun hahmolomagettani. Jos sulla näyttää menevän niin hyvin, että sä just nyt tarvitse mun apua. Joo, en mä tarvi mitään. No niin. Iske vaan minun tyhmä hahmo. Missä on mun... Se hiilas itteensä! Tuli elementaali hiilas itteensä. No, se on kova hiile. Missä mun pickpocket-kyky on? Mä haluan varastaa sulta kamaa. Varastat varmaan itteltäs sen koko kyvyn. Siis
Eikö tässä pelissä mukaan ole pickpockettia? Kyllähän tässä pitäisi olla joku semmoinen. Ei, kun se tulee lisää. Samatskaa sullekin. Sä juoksit tossa äsken, mutta mä hukkasin sut. Vain fogit. Sä oot varmaan siellä, kun tommonen sininen kaasu näkyy. Maybe. Siin sä oot, jes. Mä näen niinku pienen glänsi sinusta. Siinä sä oot. Meitä siihen kaasu. Vittu. Ei, mäkin sain. Confusion. Koske vaan oveen, kun siinä voi olla ansa. Ei, ei, pistä kiinni. Aha, hienoa, mä oon täällä seinän sisässä. Oot vai? Aha, nyt mä teleportin sun selän taakse. Joo. No, vittu. Älä mene sinne. Shadow Fiendejä. Älä, ei! Ei, nyt mä saan tulla pois sieltä. Voi muna. Niin. Leikin niitten kanssa, niin mä käyn tsekkaamassa, mitä täällä on. Täällä on slaadikieli. Ai jaa, no hyvä. Pystytkö tehdä se... Onks se semmonen rituaali chamberi siellä? Missä sä nyt oot? Ei, täällä on... Tai joku varasto olevina. Ai se on immuuni paralyysille? Okei. Siis sulla on immuuni kaikille? Mä löysin Rakshasasi Aisin. Aha. Sitten mä löysin jonkun armori, jota mä en pysty... kertoo mikä se on, mutta se näyttää Studded Letter Plus joltain paskalta. Moi. Mä oon täällä huoneessa, moi. Joo. Tossa ovessa on ansa. Jos mä disarmaan se. Mä en pysy mun perässä, kun mä oon niin nopea. Moi moi. No se on hyvä, sä voit pitää ne kiireisenä, niin mä leikin täällä sillä välin varastaja. On ne tosiaan, tosiaan hitaita kavereita nämä. Hehe. Ei, ne avas oven! Nyt ne kaikki otti kuumiin mulle. Katsotaas, täällä on joku rituaalikammio, täällä on alttari. Pistä se sladitonku sinne. Ai sä toit kavereita mukana, okei. Joo. Vien ne pois saman tien. Sä jätit tänne kaksi. Ai joo, no. Ei ne varmaan huomaa sinua. Ring of Melf. Sillä voi ampua yhden Melf's acid arrowin per päivä. Ai joo. No se on ihan hyvä. Tota, sehän tarvitaan tähän rituaaliin, et sen takia se on olemassa täällä. Mm. Indeed. Täällä on joku portlastikirja. Mä en pysty restaamaan ollenkaan. Johtuu siitä, se yritti koskettaa mua toi tyhmän mies. Älä kosketa mua! Ei! Pus! Sadas kerta kun mä oon jo täällä papin puheella. Mitä tolle? Ei. Älä koske muuhun, vittu! Mitä tota noin niin tolle pitäis tehdä? Siis... Hetkinen, mikä kirja se oli? Mä en vissiin se ottanut sitä mukaan. Se näkee mut! Pois! Us. Älä koske! Kuuli. Olikohan se Air Elementali Chamberi pelkästään? Vitsi, täällä on kun... alttari, kaikki kamat löytyy tältä alttarihuoneesta. Aha. Nyt ainakaan tarvii odottaa niin paljon enää kästäämistä. Hähää! Tyytyväinen tähän boots-juttu. Kiitos. Mitä tälle alttarille pitää tehdä? Sinne pitää pistää slaaditanki ja sit joku muu. Slaaditanki ja sit acid arrow siihen. Olihan se jotain muutakin, jota sille piti tehdä. Oli vai? Mun mielestäni joo. Vitsi, kun mä no kokeillaan. Mukaan. Mä käytän nyt Elf's acid arrowin siihen. Ai. Joo, ne koskettelee sua noin varjot. You cannot... Ai jaa, se täytyy pistää päälle toisaalta, okei? Okay. Kui paska näitten kanssa. Tota, mitään ei tapahtunut. Se alttari vaan hyökkäs mun kimppuun. Täällä on jotain laboratorinoteja. No, ihan sama. Muistat sä nyt... Mistä sä luit tota slaadijuoksujuttua? Se oli joku huone täällä, joku kirjasto. Varmaan tuolla alhaalla. Tuolla on library, se on varmaan siellä. Käys lukemassa se uudestaan, niin. Okei, pitää vaan nyt tehdä tälle. Munkin täytyy vaihtaa maisemaa, koska mun pitää päästä restimään yhden päivän ajaksi, eli mitä?
10 sekunniksi, että mä niin pystyn saamaan tohon. Silleen se päivä menee, kato. Silleen se menee. Sä silmät kiinni, niin 10 sekuntia tuntuu kun välähtyvän. Se on hyvä, että sä kaikki viholliset mukana. Ai siinä sä plingit. Joo. Häiritse, kun mä en tiedä mihin sä oot menossa. Niin piiloo. No sä oot piilossa jo, miksi sä sinne menet? Miten sä mut näet? Mä näen minimapista. Ei täällä, toiki on pusle. Ja siinä on Ansa. Missä on Ansa? Tossa heti oven jälkeen. Siinä on maassa Ansa. Hienoa. Mä voin strippata sen Ansan pois. Joo, tee se. Älä nyt vaan vähän agrot nää varjot, jos mä avaan tän oven nyt. Kiukyn. Sitten täällä on vielä kaksi arkkua. Ootko samassa paikassa kuin äsken? Joo. Jos sä tuut tänne, niin toi elementaali tulee syösut. Vitsi, mä pystyn antaa sulle enää liideseppi. Ei se mitään, mä tuun kohta sinne. Pistä itselle invisibility. Mä tuun sinne. Fox cunning. Tulee ku aura tuolla elementaalilla. Niin on, tiedän. No käytä sitä, no niin. Näkeekö se minut nyt? Ei. Tappelumusiikki lähti kyllä päälle. Se lähti. Fireball, se ei paljon tehnyt pahinkoa minun kyllä. Jo tapas sä se, niin mä availen ne tarkkuja täällä. Near death. Ehkä se kuolee ihan just. Otetaan taas prismatic spray. Miten se teki? 40 vahinkoa siihen. 40 joo. Nyt sä voit hakkaa minun. Hakkaa minun sen homma. Fireballi. Stäppää sitä. Toi stouskini päällä. Boom. Ei. Lukee vaan the weapon in effect. Au. Aa, se tekee vahinkoa se sen aura. Fire aura. Hyppäs pois siitä läheltä. Mä hoidan sen. Noin. Hyvä. Tippuuko siltä mitään? Ei. Onko tässä snow globe? No siinä se on. Yes. Mä olisin voinut varastaa se ihan missä vaiheessa tahansa. Niin oisti. Oliko se arkusti? Noin vaan ja plöp ja poin minun se ylös ja lähtee vittu. Katsotko kaikki arkut läpi? Joo. Okei, no. Mennään takaisin sitten. Ei niissä arkussa ollut oikeastaan mitään kiinnostavaa. Okei, no mä teleporttaan takaisin ja vetää snow globein silleen. Kuka se haluskaa sitä, se muija? Se joku nainen. Se ilmeisesti teleporttaa meidät tonne snow globein sisään. Joo, odotat hetken, mä myyn kaiken turhan kaman tälle äijälle täällä. Okei, no mulla ei mitään turhan kamaa olekaan, kun sä pelit kaiken siellä. Hei! Kaiken mahdollisen. Rod of Terror! No sano, sit kun sä oot valmis, mä puhun tälle. Tää on muuten kännistää muuja täällä. Black Soul Cycle. Mitä? Enhancement bonus plus 1, Vampire regeneration plus 2. Harmi, aina voin käyttää sitä. No mä puhun nyt. Älä nyt puhu millekään ketään vielä mitään. Stone Skin. Curse Stone Skin. Shadow Warrior. Ku sieltä mikä se oli. Mikäs tää armori on? Nopeasti. Splint mail plus 2. Silver ringi. Welcome back! Will saving throw plus 5 amuletti. Okei, no mä en nyt vielä tee mitään, koska varmaan teleporttaa meidät pois sieltä. Joo, odotat nyt ihan kivasti vaan. No kun... Sitten myydään toi. Mulla inventaari on niin paljon sellaista kamaa, että mun on pakko myydä ne. Miksi ei toi mukaan mahdu sinne? Mitä vittua? Not that I don't keep trying, hick! Oh, excuse me. Perhaps I should slow down. I wouldn't do to get a gypsy vagina. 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 Niin, nyt mä voin lähteä sinne sun suuntaan. Se lehti tolleen pyörii tolle muilla. Joo, tulee. Missä sä oot? Drunken joku, mikä drunki, drunki, drinki, joku. Mikä paikka tää onkaan? Drinking house. Just se. Korvat mene. Hold on, what about the reward? Persuade. Deal.
She mutters something and the gnook slowly vanishes. Never fear, Ahmad. Miten sä seisot tuolla niinku sellais paskat housussa? Se on en mä tiedä. Mä luulin, että sä rupes tekee jonkun loitsun sun sillä, että sen se laskee kätensä alas ja nostaa ne ylös. Joo, mä oon valmis. Okei, get me in. Ja tietenkään se ei siirrä mua, vaan se siirtää sut. Ei, se siirtänyt kumpaakaan nyt. Odotas täältä. Has been returned to camp, promised. The snow globe has magically transported to its pedestal to linear room, located upstairs to the drinking house. Okei, mennään sinne. Upstairs to the drinking house. Mennään snow globein sisälle. Noin. Teillä jossain. On teleportti snow globein. Locked. Toi näyttäisi semmonen, että niinku tässä se voisi olla, mutta... Locked. Haluatko, että mä avaan? Kaikki on lukossa. Kaikki on lukossa. As long as the wine keeps flowing in the tavern, she doesn't seem to care who goes into her room to access the miniature world inside the snow globe. Minä raiskaan nämä muut ihmiset näihin huoneihinsa. Mikäs näistä on se huone? Se on hyvä kysymys. Tää varmaan, kun täällä on tämmönen portaali. No se on, joo. Let's go in. Enter the globe. Tähän mä mitään pistän nauhoituksen poikki. Ai, se oli päällä koko aika? Joo. Mä jätän cliffhangeriin, kato mikä tää snowsglobe on. Selvä. Niin, Eiks me nyt pelata tästä pidemmälle vai? Pelataan me. Mutta nauhoitus poikki nyt ja sitten joskus takaisin. Aha, selvä, selvä. Moi, moi. Joo, moi. Give me the word or die. I have suffered you, Lord, for an elven fool. Ah! Vaihtu musiikkikin. Dyy. No, eihän sinun teho ole mikään, kun sä oot drakoni. No sekin vielä. Se kävelee hienosti. Improve invincibility. Haista paska. Se näyttää silti seuraavan sun aika. Totta kai se seuraa, kun se kohtaa tappaa minua. Hyökkää sitä vastaan. Tapas se. Ei se on vihanen mulle. No ei ookaan, mutta sä hyökkäät silti sitä vastaan. Sattu. Ei. Out of ammo. No nyt se rauhoittu. Okei. Okay. Niin kuin mä puhun sille. Mä fellno seiki denaan. No jes. Oi. Hei, hei, mä en ollu... Oi! Vitsi, se on nopeesti. Lohikärme, hei, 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 lohikärme. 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 Ei se. Mä voi puhua sille, kun se on niin piha, no niin. Se rauhoittuu. Tää on kyllä tyhmä. Kiukun, Kasafin, Safin. Get to it. Kill it. Kill the motherfucker! Harmi kuulla mun dispelliin. Se olisi mitään ollut tässä tappelussa todella hyvä. Snow globe. Aijaa, fieri. No mä kuolin nyt. Terve menoa. No nokkaan. Mä puhun sille. Lohikärme. Lohikärme, ei, älä pure sitä tyyppiä, se ei oo sen arvonen. Juoksi sinne. Noi, sulla on se aisprettikin vielä. Oh no. Lohi, lohi, louhi. Kato kun minä katson tässä ympärilleni. Ai jumalauta. No, loudi vaan. Load game. Ota nyt, mä voin nostaa sut vielä tästä. Ai jaa. Tästä paskan keskeltä. Sitten sä vaan lyö minua kerran, mä kuolen. Mä voin hyökätä sun kimppuun. Ootas nyt, tää on ihan tää on tärkeä juttu. Toi sen kuolemattomuuspaska oli kyllä viimeinen tikki. Niin. Rukoile siinä vittu jumalaa, noin. Oho!
ei mulla ollut sitä Rod of Resurrectionia sulla. Voi ei. En mä ostanut sitä, kun mä ajattelin, että et sä haluaa mun käyttää sitä koskaan. Joo, ei. Semmonen vihu. No tapas se. Sun pitää ai lyödä, sun pitää tankata. En mä mikään tankki, tossa on ansa muuten. Mä en voi ton kuolemattomuuskyvylle mitään. Mikä kuolemattomuuskyky? Se, että se imee kaiken mun taijeta kaiken paskan sisäänsä. Broken Amulet of the Ages. Joo, ehkä me ei tapeta tätä tyyppiä. Mä löysin tältä rikkinäisen amuletin. Se on hieno. Se on ryödiamuletti, ehkä sillä pitää tehdä jotain. Täällä on sekon musiikki. Niin Webo. Webä. Tiettyhän mä voisin vaihtaa hahmon semmoisen, joka oikeasti osaa tankata. Nää. Mä tykkään tästä sniikkailusta, tää on niin kiva. I'm here to kill you, worm. Katsotaan, mitä oikein puhuu. Do you know anything about that? Blah, blah, blah. No, ei tuo mitään muuta. Tiny creature. Once more. Kato, kun se jahtaa minua. Kato sitä. Pyörii sen persikutia. Hei, mä haluan puhua sille. No puhu sille. Once more. My ass creatures. Nyt tapetaan se. Save ja tapetaan se. Ipul, Soleno, Samatska! Samatska! Once more. I bore my life. Onko sulla haaste päällä? Go for it. Jos mä tallennan ensin. You are so gonna feel so rest! You go with a beast of blood! Vittu, älä sille nyt puhu. Tai Kiyokunga, Safin. Mä osaan sousikin sulla vielä. Missä sä oot? Meni. Ei sitten. Et saa sousikin. Tässä mä oon. Noni, hyökkäs kippu. Tapas. Nyt se pistää ton paskan päälle. Ei siihen tehonnu mikään. No. Weapon ineffective. Jep. Kato, se tehos. Paavo. Oh. Se näkee, mut ei. Die where you stand. No se vaan tulee. Älä nyt siihen jäätä ammu, jos on jäälohikärme, tuskin siihen tehoon jää. Tehosa. Et sä huomannut? Mitäs pitää elementtijuttuja ole kuin normipeleissä? Ei. Miksi se on minusta kiinnostunut? En mä tiedä, se jotenkin vaan. Hei, prismatic spray! Go for it! No mitä helvettiä se teki sun? Oh. Ei me sitä voida tappaa. Liian OP. Se jää. Se on jo injured. No totta kai, kun mä spämmäsin siihen 100 miljoonaa ohjusta. Ah, kun nuki. Kato, sekin onnistuu. Melf acid arrow. Mitä sä teit sille? Mitä? Sehän se ongelma onkin. Jos mulla olisi joku kaukotaisteluase, niin mielelläni näyttäisin sille häränpyllyä. Ai! Paavo! Ei vittu! Toivon fireball tulee seuraavaksi. Fireball! Ei se mitään, mä vedän täällä ninjaväistöllä. Flip flip! Mulla loppu kaikki taijat. Joo, ei me voida tappaa sitä. Snowglobe. Plöp! Pysy siellä, juokse vaan ympäriinsä. Mä palautan mun taijatun takaisin. Ei jos pitänyt antaa sulle se leadershipi. Mitä? Mä pystyn laittamaan vieläkin leader. Ootko täällä samassa paikassa?
Et. Okei, okay. That's pretty weird. Eiks me pitää nähdä toinen, jos haluan vaihtaa leadershipi? Toimi. Noni, tapataan. Joo, se on tuolla ulkona, mene sinne. Täh? Joo, se tuli mun perässä ulos. Voi vittu. Turhan pistä mun buffeja, ne lähtee pois, kun mä oon niin, valmis. Niin lähtee. Joo, en pistä mitään sulle enää. No moro, sähän blokki koko tien siinä. Ja se vaan istuu tässä silleen, että ei, minä joudun pois minun omasta luolastani. Se tulee kyllä sun perässä aika lujaa. Tiedän, tiedän. Ei tarvi kertoa olennaista minulle, kun minä näen sen. Mut se hei, vakavasti haavoittunut. Se blokkas ton. Mulla on aika tota tehokkaat taijat silti. Toi. Mitä? Mun pitäis olla immuuni sen jutuille, mut sit mä en yhtäkkiä ookaan. Samatskaa, niin. Hyvä, kökkä minun. Ei Fierilla! Ei, voi paska! Niin, minä juoksin. Mä oon peloissani tässä näin, mä en uskalla liikkua mihinkään. Oh, no niin. Kato, se tappaa itsesi, kun syö sun. Ei, en mä kestä tätä paskaa, mä oon niin kuollut. Ai. Nyt se tulee syömään mut, ja se on near death. You are dead. Please load a saved game or exit. Siis mitä? Mä en pysty respawnaamaan enää. Mikä tää juttu on? Se raiskaa mut tällä. Mä puras mua vielä kerran. Siis se istuu tossa silleen kasuaalisesti, että hei, minä tapin pari tämmöstä adventuria. Tämmönen nyt kävi tässä näin. No joo, ihan sama. Mitä? Joo. Ai jaa, se on mulle nyt jo ängeri. Miten se vois olla nyt vihallinen jo olla? Stoneskin. Hei kuule. Joo. Miten tältä Snow Globista pääsee vittoon? Siis painat vaan tota sun activate itemia, store of recoil. Joo, mä lähden pois. Piu. Joo, no ota uudestaan se loadi. Kuolen nimittäin. Kuulon huudon tässä. No niin, loppuu nekin nautu siihen. Near death! Tapas se. Hyvä, juokse. Siis arvoin. Mulla ei oo mitään tahkoja enää. Mulla on Shadow Shieldi. Hieno juoksuta sitä. Mä pääsen Fierista kohta eroon, toivon mukaan. Tätä oli niin hauska katsoa. Jäätä, tehoko se sinuun? Ei tietenkään teho. Mitä kuin kuvitteli? Ei se mitään, mä teen uudestaan. Jäätä, ei! Vielä lähellä. Älä sit mun niskaan sitä jäätä pistä. Lopeta se pelkääminen. Joo, mä lopetin jo. Ei mitään. Se on vähän liukas, kun mä en vaan osu tohon tyyppiin. Hah? Muista polveen. Mun pitäis muuten palata niinku tankkaamaan mun suojat, eiku magiat, taijat. Mulla ei oo tota noin heisti, että mä en pääsit karkuun tän lohikärpyssä niin te. Tytti. Hyvä juoksuta sitä, kyllä mä osun siihen kohta. Mitä? Kuuluu tätä. En mä osu siihen. Sitä sinun päin. Älä. Sit se laula pitki. Will you marry me? You are so gonna feel my wrath. Mulla on Potion of Lesser Restoration. Yes, se auttaa paljon. Mä juon viinaa tässä samalla. Oho, mä osuin. Tyysin tappelu vähän aikaan. Tapas se! Mä en osu siihen, se on liian iso! Tää ne silmät päähän nyt! Ei voi pitää, pakko katto kierroa! Condition!
Oi! Kato mun helttiä. Ai jumalauta. Mä ammun ohi, vaikka se seisoo mun vieressä. Ei! Ei! Nyt se syö mun. Mä otan agron siitä. Minä pelastan sun vielä. Aha, tapa minut. Elä häntä. Minu! Minä! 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 Blokkaa sen tien! Two better people! Me pystymme siihen nytte. Tapetaan se. Kitee. Ei, yksi palo läks vaan. Toimi nyttesinkin, satana. No nyt, kato nyt. Ei, se kestää. Yksi palo läksi. Enemmän. Yksi pallo. Miksi yksi pallo vain? Enemmän. Nyttet kuolet. Ei, se kuole. Immune. Ei immune, vaan immune. Kato, ku se kestää. Niin. Se vaan imas ne tehot sillä. Kuhalen nyt. Ei, se vaan puff. Fortano, Fortigiamaa. Ei se kuole. No hei! Dragon is has been slain. Woo! Jee! Pieni. Onks toi täysikokoinen lohari? Ei, kun se on pieni. Nyt se herää henkiin kohta uudestaan. No niin, se ruumiskaan häviää. Hienoa. Pääsikö sitä naukaisen nytte? Pääsee. Kato! Kato, kaisa sikanaa! Mikä Watchman Club? Mikä noin? 1500 kultaa. Mikä tommonen on? Mä haluun pelata tommosella! Mikä tommonen? Saat sähän sikanaa kaikkia artifakteja, noin. Haluut sä käyttää tot klubia? Onks se hyvä? Bonus feat alertness. Enchantment bonus plus one. Siinä on 10 metrin keltainen valo. Listen plus kakkonen, spot plus kakkonen. Mä pystyn käyttämään sitä. Pysyt siellä. Your enemies are mine as well. Morgrim must be stopped. He must. My name is Hedraline, leader of the world slaves. This is but a projection. Näytät kovin erilaiselta nykyään, hei. Sä et ole enää kääpiö, semmonen tiiffi. En, mä oon fighteri. There is more I would tell. Ai jaa, no. But my spell is fading. Rumaa kuin mikä. Jee, jee. Läpi. Sanoit, että sä nauhoitit nyt kuitenkin tänne. Nauhoitin, joo. Koko ajan päällä. Ei en oo. On. Eikä oo? Oo. Ei oo. On, on. Nää, älä nyt puhupas. Ihan koko ajan päällä. No minne toi world, a word of power viedään? Sille neekerille. Anteeksi, mustaihoiselle. Kyllä, missä mä olen? Tule, käytä sitä paskaa. Paskaa. Siis mitä hittoa? Siis oliko toi, siis se mustaihonen halus tän, siis tämä mies täällä? se niga. No missä se on? Se on siellä niitten kokoontumispaikassa. No missä se kokoontumispaikka on? Se on tässä. Tässä? Tässä. Se nimi on Porreulas Velli. Moi. Porreulas Velli. Onko sulla joku word of power? On mulla inventaariossa. Aijaa, no tuu tänne. No. Missä se on? Se Arbetöblö, se kaupunki, missä me olin. Joo, mä oon jossain... Mä oon nyt täällä kadulla. Kadulla? Joo, mä oon kadulla. Voisiko... Heitettiin kadulle. Kertoo. Täällä. Missä? Täällä. Minä kato. Minä olen täällä. Täällä se on, kato. Täällä. Mä haluaisin kanssa tommoset boots of speedit. Et sieltä tarvii. Milloin tärkeämpi? Minne sä nyt menit? No sinne... rakennukseen. Mihin? No, mikä talo missä? Tämäkö? No tämä niin. Niin. Fui saatana. No doubt you are here to aid us in our mission. Unrecognized token. I have already given yes. Unrecognized token. Is there some way I can be of further assistance to you? I have one of the words of power. Yeah. This is good news. No niin.
Hyvä pötsi. With a word of power. Kurisia. Niin tosiaan se, miten tässä nyt kävi siis, niin se tiifi oli illuusiota ihan täysin. Mä olin oikeesti tän näköinen koko aikaa. Sä hyppäsit tonnekin Black Hole ja muutu yhtäkkiä olemalla tämmöinen. Perhana! Sun tehtee karvaa niin paljon. Tari. Nyt se loppuu se nauhoitus kyllä. Nyt loppuu pelaaminen samalla. Ootas tallenna. No niin, hyvä. This is Burr. Kyllä voi helvetti, joo moro.